Kesäkoulujen kevään toinen yhteishaku on käynnistynyt. Hakuaika jatkuu aina 30. maaliskuuta kello 15 saakka. Tässä haussa voit hakea ammattikorkeakoulujen ja yliopistojen suomen- ja ruotsinkielisiin tutkintokoulutuksiin. Jos haet kokonaan uuteen yliopisto- tai ammattikorkeakoulututkintoon, niin pohjakoulutukseksi käy ylioppilastutkinto tai jokin ammatillinen tutkinto. Jos taas olet hakemassa ylempään ammattikorkeakoulututkintoon tai yliopistojen kaksivuotisiin maisteriohjelmiin, niin silloin pohjalle vaaditaan vähintään alempi korkeakoulututkinto. Näihin koulutuksiin voi liittyä myös muita valintakriteereitä, ja ne kannattaa ehdottomasti tarkistaa opintopolusta. Voit hakea korkeintaan 6 eri kohteeseen, ja laita ykköseksi se kohde, johon haluat kaikkein eniten. Sinulle tarjotaan 1 opiskelupaikkaa. Sen perusteella, mihin pisteesi riittävät ja minkä olet asettanut ylimmäksi toiveeksi. Osaan paikoista valitaan todistuksen perusteella ja osaan valintakokeen perusteella. Ja jos pääset sisään todistusvalinnalla, niin sinun ei tarvitse osallistua valintakokeeseen ollenkaan. Lisätietoja valintakriteereistä saat aina opintopolusta ja oppilaitosten omilta sivuilta. Jos olet hakemassa ammattikorkeakouluun, niin ammattikorkeakouluun.fi-sivut on myös semmoinen hyvä tietopankki, joka kannattaa katsastaa. Hakeminen koulutukseen tapahtuu joka tapauksessa opintopolussa. Ja jos tarvitset apua mihinkään koulutushakuun liittyvään asiaan, niin me koulutusneuvonnassa autetaan ihan tosi mielellään. Nyt onnea teille kaikille hakuun!